Nyt pelataan Minecraft Legends. Otetaan, että tää jäätyy. Noin käyttö. Ja portaalipäi. Ei mennä tonne ihan taistelemaan, vaan käytetään tätä. Ja vielä varmaan yksi. Ei vielä tarvita. Eli odotellaan. Mä oon saanut 3 ensimmäistä herätetty. Ootas mä siirrän tätä, niin sä voit nähdä, kun pystyy kamera nähdä, kun no. Nyt kun tää kamera melkein kaatuu. Se ihan just on. Noin. Käyttö. Heippa portaali! Piu! Hyvästi portaali. Sä kuolet. Ja vielä tämä yksi pikkuraketti. Se lentää. Se osuu maaliin. Jei. No niin, creeperit on turvassa. Yeah. Kun luomispaikkaa. Tää luomispaikkoja. Creeperi on luontipaikka. Wow, mä voin tehdä creepereitä. Nyt mä voin vaan, sit kun mä taistelen portaaliin, niin laittaa creeperit ja sit creeperit menee ja jei. Tuolla on vielä piglinei. Okei, vaikka toi iso kasa, jos tuolla näkyy. Tuolla näkyy jonkun verran vähän niin kuin paljon. Mutta otetaan ja sit siivotaan noi tulikivet pois. Katsotaan, ei yllä. Tulikivi. No niin, mut tulla. Hoidellaan nämä loput piklinit täältä alueelta pois. Siis mahtavaa, mä voin luoda piklinei. Se on aika hieno juttu. No niin, tehdään näin. Näin. Eihän toi saatu toi lava. Nää on creepereitä. Mä tarviin ensimmäistä. No niin, katsotaan missä piklinöjä on. Ei piklinöjä näy. No varmaan no piklinit aina kun niitä portaali tuotaa, niin ne juoksee aina pakoon, on niin pelkureit. Nyt mä teen tästä ovan päämajani. Sieltä on maksimikorkeus. Tässä tulee mun oma selän päämaja. Sillä on tukikohtaa.
No niin, puretaan tätä tulikiveä pois täältä näin. Jee, hehehe. Oho, otetaan. Noin. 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 Tää on tää tulikivi on täällä. Tää on ruohoa, pitää saada jotenkin sillä siivottua tää. Se voi olla harmi tälle kylälle. Mitä hämärä? Pysy valppana. Mitä he tekevät? He hyökkäävät tonne. Tiedetään. Pystyykö tän pikamat? Ei. No niin, mennään kyllä auttaa. No. Toimiks tää valo kunnolla?